tulee Finlay ja vetää sitten aikamoisen pommin sinne vastapallo. Ja Ari Gröndahl on siellä hakemassa kuittivihkoa, mutta nyt saa kyllä Joel Kiviranta sitten sellaisen paukun, että hetken aikaa se on, ja Kiviranta on tilanteessa kyllä hetken melko sekaisin. Ja ajetaanko Finlay tästä ulos? Nyt ollaan viidellä viittä vastaan jo menossa Petrelle Taimiin. Ja kiekko Sport päätyy. Ja sitten Kankaan perä vastaan Corey Elkins. Ja no niin, nyt nähdään sitten tällainen esitys. Kankaan perä vastaan Corey Elkins. Kankaan perälle yksi isku, Elkinsille toinen. Sieltä tulee Kankaan perä, saa oikean käden nyt vapaaksi. Ja sitten mennään. Ja sitten mennään pihalle ja Kankaan perä ottaa siinä. Ottaa yleisönsä vielä tuohon loppuun ja sen jälkeen Kankaan perä ja Elkins yksissä tuumin tuolta ulos ja kenties paiskaavat tuolla käytävällä vielä kättä.